Terve vaan kaikille, sois Juntti täällä, terve. Eli en tiedä onko Tonttu tehnyt vielä videoa, mutta mä alan ainakin yrittää tehdä videoa. Tehdääs tästä. Laitetaan sukunimeksi, laitetaan vaikka etunimi voisi olla vaikka Paavo ja sukunimi Kalliola. En tiedä, onko no yhtään Kalliola yhtään. Tänne on varmaan kaikki nähnyt. Sitten otan vaan tämä. Mulla on siis modeja, mulla on vain yksi modi, että mulla on yksi striimisave ja sit tommonen niinku, just nyt tämä save. Mä voin linkkaa deskiin mun vitsin, siellä aina välillä on striimiä. Esimerkiksi juuri nyt mä myös striimaan, mutta täällä ei ole vaan sellainen katsojia. Mutta joo. Tässä jaksossa voitais aloitella vähän kasailla satsumaa. Tän on niin mielenkiintoista, mutta vaikka saat ton koneen kasaan. Katsotaan miten nyt menee päästä. Mitähän sitä piti laittaa? Se on nyt niin, että pitää olla vähän tutoriaalilla. Ja tutoriaalilla mä käytän Jake X Viljon semmos niinku. Takas mä katon millä se menette kanavalle Jake X Viljo. Tosi hyvä, menkää tilaamaan. Sieltä menette soittolistoihin ja tutoriaalit. Sieltä löytyy kuinka kasvataan modeja ja kuinka kasvata satsumaa. Otan akku kiinni suomeksi. Eli aloitetaan tutoriaali sillä, että muista vaihtaa sun auton väri ennen kuin luot saven. Tehdä tämä satsuma, niin siinä on myös pulttien koot, eli todella hyvä. Se on siis todella hyvä. Koska just tämmöisellä amatöörillä niin kuin minä, niin en osaa kasvata satsumaa ulkoa. Ihan melkein. Niin ei se kaukana oo, mut kuitenkin. Eli tosiaan. Mä voin vaikka myös joskus tehdä jonkun tutoriaalin, kun tässä vähän oppii kasaille satsumaa. Ja tai sitten Tonttu tekee, eli siis tätä tekee 2 ihmistä tätä YouTubea. Eli minä eli Juntti ja sitten mun kaveri eli Tonttu. Tää on siis nyt eka video mitä mä kuvaan. Millähän toi on kiinni, nyt taas tullut takaisin. Sillä katoppa. Eli heti ekalla. Mutta joo. Se on yrittänyt kuvailla videoa, mutta aina on hännitty ja hidrafella kaikkea. Saa nähdä mitä tässä on. Mulla on 20 desibeliä opetettu tonne OBS, eli mä kuvaan videoita ja striimaan OBS:llä. Osaisinkohan mä tehdä jotain montage? En kyllä tiedä, osaisinko mä tehdä mitään niinku semmoista satsuman kasaus niinku, että mä katon jos mä saan mitään montagea tehtyä. Mutta joo, tässä ainakin nyt jos tähän chattiin tulee jotain porukkaa, niin täällä mulla on siis joku 7 seuraajaa Twitchissä. Mutta joo. Nyt mä entä paikalle. Siitä niin ja. Oisko? Ei se kyllä toi oo. Mitä mä haluaisin kuulla? Seiska. Oi, on seiska. Seiska. Mä menin yritti lataa videoa, mutta sitten YouTubesta sekoili, että pitää olla 24 tuntia jotain kanavaa, vaikka se oli ollut jo pari kuukautta ja
Mitähän se oikein sekoi? Katsotaan, millainen tappelu on tässä videossa. Olisiko sitten headgasket? Eli käännetään blokki näin, eli tuo. Hei muuten, nyt mä laitan tuota aikaisemmin itse kasaan, että tää on musta, tää tulee muuten joskus valahtaa rikki. Lyödään tuo, ja hänkin on näköjään 7. Niin siis mä kasasin tän, onneksi tää ei oo hirveä homma, kun tässä on... Mulla jäi siis toi headgaskettikö se nyt nimeltään. Irti, mut onneksi ei oo iso homma purkaa. Ja onneksi tajusin hyvissä ajoin. Taisin pistää ton ja... Nyt pitää tuo ja toi. Ei toi on öljypullo, toi. Tuo tossa. Tää tutoriaalinen käytän Jaki X Viljon. Mä voin laittaa tonne deskiin, yrittää muistaa laittaa linkin, niin mä laitan tämän mun Twitchin linkin. Jaki X Viljo tekee todella hyvää My Summer Car Kontsaa ja Fenyydellä saa myös sitten sellainen mainostamaan, mutta saa vähän etuja siinä. Mutta suosittelen mennä tilaamaan. Just jos ei vaikka osaa satsumaa kasata. Sieltä löytyy erittäin hyvä video. Koska moni YouTube-tutoriaali suomeksi, jos haluaa katsoa, niin on niin monen osaan laitettu. On yhdessä jossain, niin olisiko 40 minuutin pätkäs. Siinä näytetään myös mitä osia tai kaikkea pitää ostaa kaupalta. Ja niin edespäin. Mutta se on erittäin hyvä. Lyödäs toi. Muistanko ulkoa sun 7? Muisti. Nythän siis vedellään taas ihan niinku... Ihan ulkomuistista. Saa nähdä kuinka monta kertaa pitää ottaa kone auki, kun ei yhtäkkiä toimii. Mikä mulla on silmässä? Koruska. Tosiaan mä en jaksa hakea ne renkaat, koska ne on niin huonossa kunnossa aina. Ja sit pitäis olla rahaa, että saa Fletarilta uudet. Mut mä otan, että tulee pakun sais. Se on paljon simppelimpiä. Sitten et saa vähän puukeikkaa. Sitten mä saatan myös vähän pelailla offlineissa. Jotain. Just jotain aikaa vaan niin odotella, koska onhan se siis tosi tylsää. Sit jos mä en vielä osaa mitään timelapseja tehdä. Pitää katsoa, pitää opetella. Aikoa sitten vaikka kello on vasta 4:30. 4:30 on keskiviikko. Toi ihan pakko. Ai niin. Nyt unohtui yksi erittäin tärkeä asia. Eli avataan tämä. Siellä varmaan joku My Summer Car Pro, joka katsoo, että hei sä unohdit säätää sen. Ottakaa mä kohta näytän. Tämän sylinderheadin tämä on. Eli... Otas nyt.
Pikku hetki, mä loppujen just lunttaa, mitä se säädettiin. Joo. Eli ruuvimeisseli. Ja kun tämä pitää vetää niin alas kun ruuvi menee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ylös. Eli hiiren rullalla alas niin paljon kuin menee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ylös. Jotenkin onks toinen varmasti 7? Jotenkin alkoi epäilyttää. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Taisi olla. Nyt tuli 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jotenkin tuli vaan semmonen tunne, niin kuin, että ihan kuin olisi mennyt liian vähän tai liikaa. Lyödään se tuosta kiinni. Katsotaan muuten, että pitäisi ainakin olla kamera päällä. Kylläpä nyt väsyttää. Takkaas mä katon, että kuuluuks mulle edes äänet. Joo, kuuluu erittäin hyvin. Kuuluu erittäin hyvin. Hitto, kun hän ei kaikuu tosta kun 10. Oi. Poliisi näköinen 10. Mä siis kafannut satsuman niin monta kertaa mun 20 tunnin aikana mä summerkarissa. Tosiaan näistä mä en kyllä ainakaan osaa yhtään. Nyt mennään sitten tutoriaalilla. On kyllä ihan väärä puoli. Menis nyt paikalle. Siitä ja mulla on 10.
Mulla on nyt 4 pulttia kiinni. Kyllä on mun kaikki 4. Niin, mutta se... Tuollahan se. Tuo näyttää ihan, että on jos kolhastu johonkin. Vaikka ei ole. Se on vaan niinku, että se menee tohon. Otetaan toi. Vitonen. Kiinni. Tämä. Ja monihan tekee yhden virheen tämän kanssa. No kiristää tän. Ja antaa olla. Vaikka tuossahan näkyy tommonen pikkumerkki. Jos näette. Ja tuossa. Niin tätä pitää pyörittää. Tässä menee pikku hetki, kun tän pyörittää. Se pitää niinku laittaa kohdalleen. Eli noin. Niinku tavallaan osoittaa toisiaan. Mutta joo. Semmonen pikku juttu siihen. Otetaan toi. Lyödään se tohon. Sitten tämä. Taiminkoveri. Kutonen tosta. Ja lyödään pultit kiinni. Häh? Mitä se nyt ei vaihtanut? Eli tosiaan tässä jaksossa me nyt vaan kasataan kone. Ja ensi jaksossa tai kun kasataan kone tässä. Ensi jaksossa varmaan käydään kylällä. Sitten kasataan toi niinku loppusatsuma. Ja ehkä 3. jaksossa on ensimmäinen starttiyritys. Tuo teepomppu tosta noin. Toi. Se on muistaakseni, muistaakseni 7. Mikähän pultti tuolla? Kookeli. Ja no tietää. Ei voi täällä sanoa lapsiystävällistä kontenttia. Me yritetään siis olla niinku, että ei kerro sano jotain mitään ylimääräistä. Sitten iso ehkä, on tulossa Masumarkar multiplayeria jossain kohtaa. Se olisi ihan ainakin omasta mielestä semmoinen kiva.
Tässä puheenmuodolla kuin Rec MP. Pitäisikin kattoo, että miten se toimii. Sitten taas kaverilla on ollut vähän ongelmia just modien kanssa. Se vissiin nyt nää aika lailla toimii. Koska siis sehän se niinku tullaan poisti kaiken tiedät muut kansiosta ja latas uudestaan kaikki mitä siihen vaikein tarvii. Nyt saa moderi. Se MSC loaderi. Todella hyvää englantia. Ja sitten tähän nyt teki. Moditutoriaalikin voidaan ehkä joskus tehdä. Mutta siis jos nyt vaan kukaan haluaa. Epäilen, että tällä videolla tulee ehkä joku 10 näyttökertaa. Missä? No, voitais kuitenkin savettaa tähän kohtaan. Savettaa, eli jos nyt menee hitaaksi toi homma, niin päästään sitten tukuva takaisin. Takaisin. Mulla on siis myös yksi henkilökohtainen mappi, mitä mä pelailen yksin ja striimissä. Tätäkin mappia ehkä joskus tullaan pelailemaan striimissä. Jos katsojat vaan suinkin tahtoo. Sehän on teistä kiinni. Missä se nyt oikeesti on semmoinen pyöreä ruskea osa? Nyt varmaan kattoo. Tyhmä se on tossa, mutta mä en näe sitä. Eikö se mä oon tyhmä, se on tässä. Se oikeesti. Miten ihminen voi olla näin tyhmä? Millä se on? Millä se on? Kympillä. Kas tämä tuo jotenkin tähän? Joo. Oliks tää, mikä koko tää oli? 11. Oli 11. Muutenkin katsoin, että se oli 10. Millä koolla toi nyt on? Seiska! Toi on seiskalla. No mikä täällä on se 10? On ihan varma, että toi on 10. Tossa. Totta kai se on tässä.
Uploadeja voi antaa taas. Oli niin hieno suoritus. Otetaan tuo englanninen plate, on kyllä aika musta. Ja vaikka vetoa, että tuo joku päivä hajoaa. No kyllä en tiedä lähteekö tää ikinä edes käyntiin, mä oon niin hyvä mekaanikko. Sitten tulee kyllä varmaan pitkä video. Herran jumala. Ellei mä osaa just tota monta kevätöstä tehdä. Pitäisikö melkein lopettaa aika lailla tähän? Tämä video. Tai ei, tää on siis nyt on niin lopulla. Nyt on niin lopulla. Koska sitten kun nämähän menee vielä, oho, väärä. Noin. Nämähän menee vielä tälleen. Mä menee kutosel. Mä siis nyt lunttasin, niin mä koitan äkkiä paada videon tästä purkkiin. Videon tästä purkkiin, koska... Ei, turhaan on niin pitkä. Pitää vähän opetella. Mä en oo ikinä tota ohjelmaa edes avannut vielä, millä mä aion editoida. Kakone, viikuusia. Lyödään vaihelaatikko. Ja sit pitää ottaa myös toi. Mun piti... mä otin se äsken. Kuitenkin katsoin, mä otin ihan väärän koon. Vaihelaatikko kiinni. Sehän se oli. Tuossa noin. 10. Tämä Drive Gear. Mitä mä oon aina ihmettely on? Mä oon niinku ihmettely, että miksi tää tarvii 6? 7 ruuvia. Kun miettii, 7 ruuvia. Eikö tää pysy niinku jollain vaikka 3? Että tossa olisi 1 ja vaikka täällä 3. Tai 2. Miten no auton suunnittelija? Oot tehnyt tätä hienoa nassusotaata. Ai. Pimpeli, pimpeli, pom. Pimpeli, pimpeli, pom. Copyright. Copyright. Missä
Se on meidän distributor. Tuossa. Se menee tohon. Sitten starteri. Tuossa on huolpampi. Tässä on siinä vilahti. Tuossa on starteri. Starteri kiinni. Joo, siinä olisi meidän kone tällä kertaa. Eli kiitos kaikille, kiitos kaikille, jotka on katsonut tänne asti. Se olisi ensi jaksoon. Toivottavasti... No vittu mä oon kyllä. Kiitos kaikille tästä. Katso tänne asti. Se olisi moi do.